Tässä Marko raportoi täältä Vapaan katolisen kirkon hiljentymispäiviltä matkun Kreivilästä 13-15 heinäkuuta 2012. Tämä on joka vuotinen tapahtuma ja itse olin täällä edellisen ja ensimmäisen kerran vuonna 1994. Tässä taustalla tämä vilkas leirintäalue. Tässä näkyy Kreivilän nykyinen meditaatiomökki, joka juuri äsken sain tietää, oli alun perin naisten asuntola, jossa siihen aikaan oli sänkyjä vieri vieressä. Elikkä tässä on meditaatiomökki sisältä. Hyvin tuttu paikka täällä on. Rauhallista iltaisin hiljentyä itsekseen. Yleensä saa olla ihan kaikessa rauhassa itsekseen. Luentosali, johon hiljentymispäivien aikaan on rakennettu kirkko. Ja täällä on Kreivilän rantasauna. Matkujärven rannassa.